Tervetuloa Sipan jatkepajalle. Tällä kertaa on luvassa tällainen jakso, mitä ei ollut oikeasti tarkoitus tehdä. Mutta tästä meikän käyttis E30 tapahtui ruveta bensapumppu vähän oikkuilemaan, niin tehdäänpä sitten tämmönen jakso. Elikkä kuinka vaihdetaan E36 Bemariin bensapumppu tai jopa päivitetään se. Mulla on tässä ihan alkuperäinen pumppu vielä, joka tosiaan rupesi oireilemaan siihen malliin, että se kohta hyytyy kokonaan, niin päätin sitten tilata ihan uuden bensapumpun. En orkkista, koska ne on todella kalliita ja tätä on tarkoitus varmaan myöhemmin virittää vähän enemmänkin, niin ei haittaa tätä pumppua vähän parempikin. Valinta kohdistuu sitten tällaiseen Valpron 255 LPH-pumppuun. Se pitäisi pumpata 255 litraa minuutissa. En tiedä minkälaista painetta vastaan, mutta luvataan riittää 500 heppaan. Tämä pumppu, minkä tilasin, pitäisi olla E36-sovitteella. En tiedä mitä se tarkoittaa, varmaan pitää jotakin soveltaa. Ja ainakin tämä paketti nyt vähän epäilyttää. Tästä tulee vähän joku Kiinan kopio mieleen, mutta katsotaan mitä tätä löytyy ensinnäkin. Kuplamuovia sukkapumpun ympärille. Ehdot. Joo. Käyttöohjeita ei ole. Ei yhtään vakuuta. Ei siinä, että niitä tarvitsisi, mutta liekö oikeita. Sitten tällainen imu sukkapumpulle. Joo, jospa se passaa paikalleen. Muutama klemmari tosiaan tuolla ja hyi kamalasti tämä haisee pahalle. Yääkin. Itsessään pumppu täällä näin. Ei mikään maailman isoimman näköinen pumppu, mutta Valpro siellä lukee, en tiedä näkyykö tämä kameralle asti. Made in USA. Näinköhän? Haisee kyllä ainakin ihan vitun pahalle. Kai se on testattu, niin jospa se siksi haisee. Sitten löytyy vielä letku tuosta ja johot pumpulle. Ihan kiva järeä olosta letku. No niin, eikä siinä. Siinä on osat. Ja kato nämä etkeksi sivuun vaikka tuonne alas. Ja lähdetään purkkamaan tuota bensapumppua päin. No, bensapumppuhan löytyy täältä auton oikealta puolelta, eli täällä meillä päin vänkärin puolelta, mutta Englannissa kuskin puolelta. Ihan sama. Kun täältä penkin alta kumminkin ja tänne pääsee käsiksi, kun vaan nostetaan penkkiä etureunasta kummakin puolelta näin. Ja vedetään eteenpäin. Ja sieltä penkki nousee ja nostetaan se syrjään kokonaan. Seuraavaksi ravotetaan vähän tätä lattiamattua ja sitten tätä mennään tänne äänieristeen alle. Pitäisi tästä nousta ylös, varoittaa hajottamatta joka paikkaan samalla. Täällä muistaakseni minun ylimääräisen äänenvaimennukseni, niin tää on vähän tiukemmassa. Näin, sieltäpä löytyy tämä luukku. Toisella puolella on tosiaan samanlainen luukku, mutta sieltä ei löydy bensapumppua, vaan sitten toisen puolen bensaanturi. Tällä puolella on myös bensaanturi, mutta tällä puolelta löytyy pumppu kanssa. Avataan vaan 4 ristipääruuvilla. Ruuvit talteen, meiseli talteen ja nostetaan vähän luukkua. Näin, voidaan tätä vähän vetäistä kauemmaksi. Sieltä hyi kamalaa on hiekkaa ja paskaa siellä. Ai, mulla on ruostettakin täällä autossa. Aivan mahdotonta. Sitten löytyy tosiaan pumpulle 2 liitintä. Toivottavasti nyt näkyy kameralle. Toinen anturille, toinen pumpulle. Nostetaan ne täältä irti näin. Ja toinen kans. Näissä ei pitäisi olla erittymisen vaaraa, koska nämä liittimet on pikkuisen eri muotoiset, kun ne huomataan, että niitä voi pistää takaisin väärin. Nostetaan tämä tästä sivuun ja sen jälkeen tiiviste talteen. Näin. Ja nyt kun tällä paskaa on näin paljon tarjolla, eikä me haluta, että yhtään tuosta paskasta menee tankkiin, niin pitää hakea pölyimuri tähän kaveriksi ja lisäksi vielä ei haittaa paineilmakaan ollenkaan. Mulla ei näköjään ollut paineilmaa täällä nyt tarjolla tällä kertaa, niin otetaan pelkästään imurilla.
nyt olisi sen verran puhas, että uskaltaa koskea. Seuraavaksi pitäisi saada tämä Pemarin alkuperäinen ärsyttävä klemmari tosta auki. Se ei nyt helposti onnistu tämmöisellä kärkipihteellä, että vähän sen tosta vääntää. Olisikohan se siinä tarpeeksi. Ja nyt täällä on pieni paine tällä letkussa, aina jos pumpun takaiskun on kunnossa tai mikä ei voi. Eli täältä nyt väkisellä tulee pikkusen aina bensaa. Tuolla on, niin kuin näkyy ehkä ruiskua tuolta. Kannattaa varoa, että se ei suoraan silmään sitä ruiskahan. Ja noin meillä on letku irti. Se voisi melkein vaikka pultin pistää tuonne hollille, ettei sinne käy ilmaista hiekkaa meidän. Nyt kun letku irti, pitäisi tämä lukitusrengas saada pois. Tämä pyörii niin kuin normaali mutteri periaatteessa irti, eli vastapäivään väännetään. Tämä saattaa lähteä tällä käsin pyörimään, mutta yleensä ei, vaan sitä pitää vähän avittaa vasaralla. Ei vaikka tällä, että talttapäämeisseli ja vasara ja tuosta kun noita ihme nypyjä on, niin varovasti tällä hakkaa tämän pyörimään tästä. Pyörisiköhän se nyt käsin siitä. Lähtihän siitä pyörimään. No niin, nyt on rinkula veke. Hyvin, täällä kyllä olisi taas saanut vähän imuroja lisää, mutta olkoon nyt. Nyt me voidaan nostaa tuo itse pumpputeline pois, että tuolta kannattaa vähän tätä auton sisusta ottaa muovipussilla tosta suojata, ettei kaikki bensa valu sisälle. Ja jälkeen nostetaan tämä häkkyrä pois. Sitten varoitaan hajottamasta tuota bensatason anturia ja muuta, kun nostetaan tämä ylös. Näin. Otin välillä vähän taivuttelua, että ei hoksaa missä kulmassa tämä täältä tulee ylös, mutta pitää se siitä tulla, kun aikansa letkuttelee. No! Lähtee meillä tuo tiivisten näköjään mukaan tuosta. No ja nyt tuohon pussin päälle ja viedään tuonne pöydälle tämä pumppu oottamaan seuraavaa työvaihetta. Seuraavaksi olisikin tämä itse pumppuvaihto tähän telineeseen. Ja itse asiassa minäkään en ole ikinä tehnyt, en osaa sanoa, että mitä tämä suorita menee, mutta tässä nähdään tämä bensan tason anturi. Tuota pitää varoa hajottamasta ja tähän valuu taas bensaa syliin. Ja tuolla sisälle pitäisi pumppu saa vaihtaa. Otetaan ensimmäisenä tämä sukka tästä irti. Lähtee näköjään vetämällä. Ja meillä pumppu heiluu tuolla sisällä. Otettaisiin vaikka tuota. No, tämä pumpu musta teline pitäisi saada tästä ensimmäisenä liikenteeseen. Oho. Nyt sieltä lähti tuo irti. Virtapiuhat tuosta pumpusta. Kyllä niin tiukassa nämä kaikki, että ei kyllä ajossakin karkkaa ainakaan. Sitten tuo. Oi. Tulihan se sieltä pihaa. Näin. Semmonen pumppu. Boschin valmistama tämäkin. Made in Germany. Se on sillä parikymmentä vuotta pyörinyt, niin katpa se alkaa olla aika valmis silleen. Joo, sitten tässä on vielä tämä alkuperäinen bensaletkun pätkä tuosta ei irti. No.
pikkuhiljaa irrota. Noin. Nyt meillä on pumppu irti ja nyt sitä on sitä asennushiekkaa täällä sisällä. Yes. No niin. Ilmiselvästi tämä sukka, mikä nyt onkaan, menee tuohon pumpun päälle. Jotenkin pyörittämällä sinne. Vähän niin kuin tähän malliin näin. Ja pumppu pitää saada tänne telineen sisälle. Tää. Tai olla ihan niin bolt on tänne kummiskaan. Eli tuo imuputken reikä on aika paljon isompi mitä tuosta on. Eli tähän nyt täytyy ensimmäisenä ruveta teurastamaan tämä telineen pohja sopivan kokoiseksi. Elikkä noin iso reikä sinne pitäisi saada. Menisiköhän tämä vaan tällä tuhuamalla. Tuommoinen reikä. Saanko nämä sukan kanssa mahtumaan tätä ollenkaan? Sukka sinne. Pumppu perään. Tai onnistua. Tähän tämä on tarkoitus tehdä. Otetaanpa tuosta sukasta vähän sen pois. Niin ettei kato omaan sormeen. Ei vittu, tää on tylsätä. Niin. Ottaisiko tämä yhtään? En tiedä. Voi millainen homma tämä on. No vissiin taas se American Bolt on, että täällä kun puolet osista tehdä itse, niin sitten saa sopimaan. Vittu. No niin, nyt se alkaa ne pikkuhiljaa istumaan. Vielä sais painettua loppuun asti. Sukat mukaan sinne. No niin, nyt se pumppu on siellä paikoillaan. Sitten kai, hetkinen. On tullut taas katsottua. Elikkä noin. Nähdään tuo. Kameralle. Tulee tuolla kulmassa. Niin me varmaan pitää tämä pussukka pistää tuolla suorassa tuonne noin. Vähän niinku noin. Elikkä nyt, jos se nyt näkyy kameralle, niin tää pumppu menee kulmassa, mutta sitten tää pussi on suorassa tuolla pohjalla. Tuo tulppa veke. Sen sieltä saa. Noin. Letku kiinni. Noin, liitin kiinni. Niin. Elikkä vedellaan lemmarit tänne letkun luokse ja tuo letku saa tuonne paikalle. Tämä kyllä kerkevimmin onnistuu, mutta kokeillaan.
No niin, kai se nyt siinä on riittävän hyvin, eli kumit on siellä paikallaan. Noin. Letku menee tuonne paikalleen tuohon malliin noin ja sitten vielä pyöräytetään lemmarit kiinni. Voi vittu. Ja kyllä halpahalli halvimmalle letkulemmareita, mitä ne on saatana saanut tähän. Hyi. Oikein yökättää kiristää, kun nämä tunnustaa niin halvimmilta paskolta mitä on. Kaipa ne tuolla mennä. No niin, sittenpä meillä enää jäi siellä nämä piuhat, eli täällä on alkuperäiset piuhat, mitkä on kyllä melko ohutta paukkulankaa, vaan kai se Bemari-insinööri on laskenut, että ne riittää. Niin nämä 2 Valpron-pumpun letkua, kun johtaa pitää saada liitettyä tuonne tänne näitä. Kaipa se menee tinaamalla kaikkien helpoiten. Veikkaisin. Keksikö joku parempaa? No niin, tuolta löytyi maailman paskimmat sivuleikkurit ja puukko, niin saisiko me näillä nämä johot? Tuot. Nipsis. Napsis. Noin. Lyhennetäänpä vaikka tuosta noin. Noin. Koitetaan vähän kuoria sitä. Tämä kannattaisi tehdä hampailla, mutta minä nyt tein. Noniin. Näitä voitaisiin pikkusen tuosta vaikka vielä pyöräyttää yhteen. Sittenpä tilaillaan johto tuohon kiinni. Jos tää tinakolla vielä tekee mitään. No ne, siinäpä on maapiiha kiinni. Tässä tinausimisessa on nyt vähän se riski, että koska tämä pumppu on tällä joustavasti tässä telineessä ja nämä johot on paksuja, että se joskus täältä juuresta murtuisi, mutta koitin nyt tinata se ihan tuohon liitinnasta asti kiinni, että se ei sieltä pääsisi murtumaan, että ei se nyt sieltä heilu, että kyllä se tätä johdosta jo heiluu, jos jostain heiluu. Ja sitten lyhennetään tämä plussajohto vielä tuosta sopivan mittaiseksi. Taas näillä maailman paskimmilla pihleillä. Noin. Siitä otetaan kuoret loisa. Noin. Sitten koitetaan saada jotenkin tuostakin plussajohosta kuoret pois. Noin, se lähtee nätisti. Vittu toi jäykkä ja paksua johtuu. Nonni. Tinataan se kiinni.
No niin, jospa se nyt olisi siinä, että normaalisti ihan näihin pistettäisiin jotakin kutissesukkaa tai edes teippiä näiden tinasten päälle, mutta minä tänne bensatankkiuskolla laittaa, koska ne kumminkin sullaa sieltä ja sitten on tuolla suodattimessa tai jossakin. Että jätän ilman nämä tästä, koska nyt jää oikeasti täällä kiinni, niin nämä ei täältä koskaan kyllä pääse osumaan toisesta, ei ole sitä riskiä. Mutta noin. Nyt meillä on letku siellä, pumppu on ähölletty patentoitu tonne väliin. Suodatin on tällä nyt oikeassa kulmassa täällä näin. Ja virtajohto on paikallaan. Toivottavasti bensamääräanturikin pellolla, että nyt voidaan survasta tämä patentti takaisin paikalleen tonne autoon. Elikkä sitten kasauspäinvastaisen järjestyksessä ja aloitetaan pistämällä tämä tiiviste tänne tankin luokse ja varataan, että se ei tipahda tuonne sisälle. Asetellaan se sinne kohdilleen. Noin. Ja sitten taas koitetaan pujotella tämä ja paikalleen. Meisiköhän se nyt missä asennossa tuonne. Tuota. Noin. Anturikin siellä vielä liikkuu ja nyt otetaan se. Tämä oli tuolla suorassa noin. Painastaan perille. Sepä on nyt siellä ja sitten tämä lukitusrinkula. Joskus vähän haasteellinen saa kierteelle tästä näin, mutta kokeillaanpa nyt miten se siitä lähtee. No. Ei jumala. Tää nyt sanoo, että tämä ei aina taho laittaa tästä kierteelle. Olisiko se nyt? Suottapa lähtää, suottapa, että ei lähtenyt. Oi vittu milloin. Jep, elikkä sitten bensaletku. Tällähän puolella on vaan paineletku, koska E36 palluu tulee se tonne tankin toiselle puolelle. Elikkä tämä on vaan paineletku tällä puolella. Että tarvitse panikoida, koska täällä on yksi letku. Ja pujotellaan se paikalleen. Ja olisi ihan hyvä olla uusi lemmari, mutta enpä muistanut ostaa, niin koitetaan kiristellä tämän vanha vaan tänne paikalleen. Sitten tänne pro-tyyppi, eli tämmöiset tylsikuluvät sivuleikkurit on aika hyviä kiristelemään näitä tämmöisiä ns-kertakäyttöisiä lemmareita. No niin, nyt ei enää letku liiku siitä, eli pistetään tämä tiiviste tänne. Noin. Ja toivottavasti reijät on kohdillaan ja tämä tänne. Tekätään virtaliittimet kiinni pumpulle ja anturille. Noin. Verätetään se oikein päin. Noin, reijät kohdilleen ja kiristellään ruuvit sitten sen jälkeen. Voi nyt vittu. Kerätäänpä sitten roskat ja työkalut eestä pois. Koska ei tarvita työkaluja. Väännetään tämä
eriste tähän päälle takaisin. Tää pujotella about niin kuin se olikin siinä. Voi paska, tuo matto jäi tuonne. Noin. Noin. Sitten enää penkki päälle. Ja penkin takaisin asennus, niin työnnetään tuo takareuna tuolta paikalleen. Katsotaan, että se on keskellä. Mä tietenkin keskiturvaa voin siitä pois, koska sitä ei ikinä tarvita. Ja survastaa ja sitten painetaan tästä etureunalta hyvä reilusti nyrkillä, niin se asettuu siihen paikalle. Noin, bensamuppu on vaihdettu. Seuraavaksi testataan, pelaako se ollenkaan. Sori nyt tämmönen laadun huonontuminen, mutta kokeillaanpa sitten, että miten pelaa. Eli käydäänpä virtoja parit kerrat päällä, jos se vähän pumppaisi painetta letkuun sieltä. No niin, ja kokeillaanpa sitten käyntiin. No niin, sehän hörähti kerralla. Ilmeisesti onnistunut remontti oli. Toivotaan, että nämä ihme häröilytkin nyt katosi tästä moottorista, jotka todennäköisesti johtuu bensapumpusta.